Tervetuloa otteluraportti pariin. Olemme Kosken korvalla sähkökojen areenalla. Tänään on pelattu täällä mukava matsi, jos ei kerrankin ollut ihan superhelle päällä. Satkamon Jymy 1-0 voitto, jaksot 3-3, 1-5. Lähdetään lähestymään matsia vierasjoukkueen eli Satkamon pelinjohtaja Janin kautta, joka totesi muun muassa, että ei täällä yleensä ihan niin kuin rallatelle voittoihin on menty. Ja kuitenkin se, mikä ratkaisee, niin on voittaminen. Lähdetään ottaa Janin mette tästä matsista. Viime vuonna hävittiin vastaava ottelu täällä. Menin kotareihin ja siellä hävittiin. Mutta Kossu osaa pelata varsinkin meitä vastaan kotonaan tosi hyvin koko ajan. Ja sillä tavalla niin täytyy voitto olla tosi tyytyväinen. Vaikka nyt sitten se pinna jäikin, niin ei niillä nyt oikein merkitystä ne voitot on ne, jotka merkkaa. Tänään pelattiin itse asiassa hyvä ottelu. Siis sillä tavalla ei ihan saatu ekaa jaksoa käännettyä ja oli siellä paljon sattuja tapahtuja ja vähän huonoon paikkaan lyöty, mutta pelattiin niin kolmostilannetkin osoittain 19-7. Se niin on semmoinen perus hyvä pesismatsi. Mitä olisikaan tapahtunut, jos olisi rullannut paremmin, mutta ei ole niin sillä tavalla ihan koko köyrillä päästy pelaamaan niin kuin oli tarkoitus. Ja sitten tuo Laakson Toni hieno läpäri tuohon, joka avastui oikeastaan, tai oikeastaan ratkaisi tuon toisen jakson, niin se täytyy kyllä nostaa. Että kaveri pääsi lyömään ihan vaan, olisiko yhden kerran käynyt ennen sitä, kun ei vielä pyörinyt, ja sitten tulee ja räväyttää tuommoisen lyönnin. Tosi hieno juttu. Toinen juttu tietysti, että Aapo onnistui lavalla tänään hyvin. Kotijoukkue Koskenkorvan pelinjohtaja Mikko Mainionpää vaikutti kyllä erittäin tyytymättömältä oman joukkueen tekemiseen. Korhosen Nikolle olisi pitänyt lyökkulma enemmän näpyjä, en ymmärrä, teki palot kaikista mitä löivät. Ja jos on joskus sanottu, että ei jaksanut maitaa myydä tappion tiimoilta, niin nyt taisi Vainionpää jaksaa. No pettynyt tietysti ja sitten se, että se Sotkamo ulkokenttä pelaa tolla tasolla, niin ei sitä kyllä tänään testattu. Että jos uusi mies tuodaan etukentälle ja se tekee varmaan 6 paloa niin, että sen ei tarvitse tulla 7 metriä lähinnä skaarta, niin kyllä se kertoo niin kuin näppien laadusta. Ja siihen läpäriin asti niin pelissä oltiin mukana sillä tasaisesti, se ei ollut mitään huippupesistä meiltä, sellaista OK-pesistä ja sen jälkeen ei tapahtunut mitään. Ja sen jälkeen rupesi tapahtuu kaikki erikoisia myöskin pää ei ole mukana, niin peliä ennen puhuttiin kyllä, että lukkari, joka käyttää aika paljon väärää, että pitää olla hereillä, mutta siinä niin kuin joku kaarilyöjä tai eteniä niin kuin usi sen oikeastaan joka kerta. Että. Ja pikkusen parranpäivinä aiheutti se Jeren pomppu siinä, että siinä taisi olla kuitenkin 1-1 tilanne ja sitten olisi tullut takatilanne Jere yhdellä palolla vielä yksi lyönti ja köli sitten. Mutta niin kuin Janikin sanoi, niin ratkaisi pelin kyllä totaalisesti, niin kuin ainakin meidän peli loppui siihen läpilyötiin niin kuin sisällä ja ulkona niin kuin täysin. Ja se on käyty läpi, että niin ei saisi käydä. Ja yksi niin kuin se isoin harmitus ehkä on se, että me saatiin peliä paremmaksi ja syy oli se, että meiltä jäi sellaiset typeröinnit pois. Että kaveri joutui tehdä meistä paloja ulkokentällä ja ulkona otettiin. Hoidettiin sitä omaa ruutua ja tänään se valitettavasti niin kuin sitten oli taas mukana se homma ja silloin se menee puuroksi. 7-3 tilannetta kotikentällä tällainen keli, niin sehän on surkea suoritus. Vierasjoukkojen ykköspalkittu eli Jymy ykköspalkittu Kaapo Komulainen näki tämän päivän ennen kaikkea ulkopelissä hirvittävän paljon hyvää, se oli rautasta tänään. Ja tältä tuplalta lähdettiin hakemaan 2 voittoa ja toinen niistä on plakkarissa ja pauhissa ollaan. Totta kai 3 pistettä olisi aina optimitilanne, mutta me vähän puhuttiin tuossa, kun meillä tosiaan tupla on ja huomenna Kankaan päässä pelata, että 2 voittoa halutaan lähteä hakemaan ja niihin ollaan tyytyväisiä. Nyt on ensimmäinen etappi saavutettu siitä tavoitteesta ja jäi ehkä vähän yllätyinkin, että lopulta tuo ulkopeli olikin noin hyvä, että vaan 7-3 tilannetta vahvaa kotijoukkuetta vastaan, joka pelaa tosiaan täällä aina hyvin, niin se oli ulkopelillisesti erittäin hyvä suoritus lopulta meiltä ja sitten Dallan parilla hyvällä lyönnillä ja yhdellä haraheitolla, jos tulee juoksutti. Myöskin takatilanne sitten noina 7-3 tilanteessa niin on ollut ihan mallikasta. Että ulkopelillisesti niin erittäin hyvä peli kyllä meiltä, mutta sisäpelissä jää vähän piittää. Tänään kotijoukkueen ykköspalkittuna Jere Dahlström. Jerellä oli ollut tänään semmoinen fiilis, että nyt on lyöntikepissä, nyt voi tulla paljon juoksuja, niitä olisi voinut tulla kuulemma enemmänkin. Mutta mitä tapahtui ensimmäiseen vuoropariin? Antaa Jeren kertoa itse. Ei sitten. Olisi voinut tulla tänään enemmänkin. Oli ihan hyvä tunne, vaikka alku oli aika kaoottinen siinä mielessä, tuli 1 juoksu ja 3 paloa omalla lyöntivuorolla, niin eihän sitä voi olla kuin tyytyväinen.
kyllä niin kauhea hetki, mutta eipä sille mitään, on noita tullut ennenkin. Ihan hyvää peliä. Ois voitu vaan voittaa. Se oli yleisöön menevä peli. Ja viimeisenä perataan tämä ottelu pikkusen tarkemmin läpi ja se käydään tänään Kuosmasen Kallen kanssa. No, Kalle Kuosmanen perkaamassa tätä ottelua hivenen tarkemmin. Ollaan yöylillä reissulla taas Pohjanmaalla. Tänään Kossu ja huomenna Kankaanpää. Millainen suhde Kallella on näihin reissuelämäpeleihin? No eikä näissä ihan mukavia viettää joukkojen kanssa aikaa ja keskittyä pesikseen ihan kunnolla. Joo. En haluaisi aina aloittaa tällä lauseella, mutta miten se nuhainen peli alkoi nyt tuntuu olevan teemalla? Mikä siinä tänään oli sitten, ettei lähtenyt jotenkin ihan se sisäpeli kuitenkaan rullaamaan? No en minä. Tänään tuntui, että nolla oli ehkä aika hankala meille. Että en ole kyllä tilastoja nähnyt, mutta niin kuin jäi semmoinen fiilis. Ja että sitä kautta ei sitten saatu miestä kentälle ja sitten vähän peräkkäistä onnistumista ulko siitä. Ja sitten saattiin mä siihen loppuun kuitenkin palauton ajoa, että ei niin kuin ekan jakson loppuun, että ei kotiutukset siinä asti. Joo, se oli ikävä siinä lopussa. Siinä kuitenkin ekalla jaksolla näytti ainakin heti oikeastaan toisesta vuorosta lähtien. Oli aika hyvä pelifiilis kaikilla ja hyvä meininki. Meininki ja sellainen rento tekemisen meininki. Oliko oikein huomio vai miltä se tuntui siinä ekalla jaksolla kentällä? Joo, kyllä. Sellainen tosi rento fiilis oli. Että kuitenkin tosissaan pelattiin, mutta rennosti. No mikä oli, Kossu pelas vai pelasko hyvää pesistä ekalla jaksolla? Mitä itse näet vastustajan tekemisen siinä, varsinkin ekalla jaksolla? No, ulkopeliä pelasivat hyvin minun mielestä, että sisällä nyt meidän ulkopeli oli aika rauttoa tästä. Kyllä. No, jakson jälkeen tuli taas vielä parempi Sotkamo. Oliko siinä sitten, että Kossu ehkä esitti parasta, mitä heillä oli annettavaa ekalla jaksolla, vai koetko, että te jotenkin paransitte peliä sinne toiselle jaksolle merkittävästi? No, en mä tiedä. Lyöttiin siihen alakkuun heti muutaman juoksu, että siitä päästiin pelin päälle heti jakso alakkuun, että en tiedä, ulkona jatkettiin sitten siitä, mistä ekalla jaksolla jäättiin. No Laakson Tono vapautti lopullisesti sen pelaamisen ja veti takaa. Hyvä lyönnin läpi, millä pääsit itse vähän kuntoilemaan tuolla helteessä. Miten se vaikuttaa konkreettisesti joukkueen pelaamiseen tuommoinen, kun 1-4 johtoon mennään tuolla tavalla? No, kyllähän se vapauttaa varmasti, että ei ole niin paineita lyöstä juoksua siinä välttämättä. No, toinen jakso lopulta aika rutiinillahan se tuli sisään. Miten jos isossa kuvassa koko matsin lähtisit summaamaan, niin mitä se, millainen matsi tänään oli? No, sisällä aika nahuu. Ulkona pelattiin tutustusti hyvin. Joo, otetaan muutama nopea teille miehen itseään liittyen. Minkälaisella kaiholla muistelet Suomen parasta kakkoskärkeä? No, en minä tiedä. Tänä päivänä omista suorituksista. Mikä jäi parhaiten mieleen? Mikä oli päivän highlight? No, niitä ei ollut hirveästi niitä hyviä suorituksia tänne. Olisinko kerran lyönyt pallon väliin siinä vaikka se. No, mikä sinut tunnetaan melko semmoista peliälyistä, pelirohkeista tekemistä ja pelin lukemisesta. Mikä on sinun resepti tähän? Tuleeko ihan perstuntumalla vai katsotko videoita vai mistä se on tullut, että sä luet peliä aika rohkeasti ja hyvin? No, videoita ja sitten kyllä se osittain perstuntumasti tulee. Mites tämmöisen matsin jälkeen, niin harmittaako miestä mikään juuri nyt vai onko kaikki ihan fine? Tosi hyvin on kaikki. No niin. Oli oikein iloinen voittaminen. Loistavaa. Viimeinen kysymys. Mitä mieltä olet Konsta Kurikan matkasta etenijägenren huippua kohti? Olisiko siitä potentiaalia etenijämieheksi? On ehdottomasti. Tosi tuommoinen painava pysteri on, niin kyllä sillä pääsee kentällä. Jees. Kiitoksia Kalle. Kiitos.